ensimmäisenä kilpailun kohteena. Helsingin kansan shakkikisat olivat järjestyksessä 10. Neuvostoliiton shakkimestarit osallistuvat ensi kertaa kisoihin saaden saapuessaan lämpimät tervetuliaistoivotukset. Myöskin laivat toivat 25 osanottajamaan kilpailijoita mittelemään aivovoimiaan Helsingin shakkiolympialaisiin. Erotamme joukossa Hollannin, Luxemburgin, Islannin, Norjan ja Länsi-Saksan joukkueet. 10. shakkiolympialaiset saivat kisapaikakseen ajanmukaisen kauppakorkeakoulun. Ruotsalainen Gideon Ståhlberg, Pohjoismaiden ainoa suurmestari. Neuvostoliiton vahvan suurmestarien joukkueen kapteenina oli Koto. Muut Keres, Smyslov, Bronstein, Geller ja Boleslavski. Isäntämaa Suomi oli viimeisenä vuorossa. Suomi yllätti iloisesti alkukilpailussa voittaen Yhdysvallat 2,5-1,5. Ankkureina Reshevski ja Böök. Suomen Ojasen ja USA:n Ivasin ottelu päättyi myös tasapeliin. 33-vuotias Suomen mestari on kilpailujen rauhallisimpia tyyppejä. Sveitsin Grovin luovutusasema Böökille, Müllerin Ojaselle ja Bendin Salolle. Ratkaisevassa pelissä Morel Kaila, meikäläiselle tuttu aikapula, oli taaskin peikkona. Minuutti 5-6 siirtoon. Täyden pelirauhan saavuttamiseksi oli tukittava korvatkin. Siirto torni H8 H1, uhkaa Mattia ja Morel antautui. Lehtimiehillä oli tilaisuus jäljentää pelit tuoreeltaan. Jugoslavian Klavadanovic ja norjalainen Heiestad. Shakkikilpailujen tulostaulukko muistuttaa jalkapallon sarjataulukkoa. Ensimmäisenä päivänä sekin 3 ryhmässä. Tavallisimmin peli päättyy luovutukseen, mutta ensimmäisellä kierroksella nähtiin Luxemburgin Dörnerin kuningas matissa, jonka teki kisojen Kuopus Islannin Olafsson. Toisella kierroksella Kuuban Ortega voitti Tanskan Harald Enevorsinin jo 10 siirron pelin jälkeen, jonka lopuksi Lähetti löi V2 ja Valkea antautui menettäessään vielä tornin. Suomi aloitti lupaavasti voittamalla Länsi-Saksan 2,5-1,5. Kaila voitti tästä asemasta kehittyneen tornin loppupelin kokenutta mestari Heinikkeä vastaan. Kolmannen kierroksen loistopelistä Ojanen Lundin. Ruotsalainen Erik Lundin ei ole ainoastaan kekseliän näköinen, vaan hän pelasi myöskin kekseliästi. Keskipelitilanne, josta kehittyneiden sommitelmien päätyttyä Ojasen täytyy tunnustaa Lundin erinomaisen kilvan voittajaksi. Yllättävää. Musta on uhrannut tornin ja kuningattaren. Tuloksena tatti ja tasapeli. 4 kierrosta on pelattu. Tiukkoja pelejä on vielä edessä. Kisojen suurin nimi oli Neuvostoliiton mestari Paul Keres, joka pelaa Tšekkoslovakian Filippiä vastaan. Keres on itse rauhallisuus, mutta jalka kertoo aivotyön vilkkaudesta. Pelisalissa vallitsi äänettömyys. Loistopeli Reshevski Böök on alkanut salissa ja yleisö pysyy tilanteiden tasalla seinäpelien avulla. Pienen suurmestarin siirto kuningatar A8 C8 on pakottanut Böökin luovuttamaan 1-0. Päisenä Bronsteinin pelin alussa. Aikapulaa kuvastuu selvästi suurmestarin pöytäkirjastakin, mutta tässäpä oikea mallipöytäkirja. Karmokkaan näköinen Länsi-Saksan mestari Rudolf Teschner pani suuretkin mestarit lujille. Pelin Teschner-Keres-asema. Huolestuneen näköinen Keres sai kuitenkin rutinillaan, joka ilmestyi kaikkiaan 6 numeroa. Kisakuvat tekivät hyvin kauppaansa ja Vilho Palomaan kirjakaupan asiakkaana nähtiin milloin kukakin shakkimies. Suomen ensimmäinen varamies Aatos Fred pelasi useita mielenkiintoisia pelejä. Jugoslavian tunnettu Vasja Pirc pyrki mustilla hyökkäykseen, mutta sen sai kuitenkin mitallijoukkueet. Virallisten palkintojen jaossa avusti neiti Laura Ilmakunnas. Neuvostoliiton kultamitaalijoukkue vastaanotti komean kiertopalkinnon, Argentiinan hopea ja Jugoslavian pronssimitaalijjoukkueiden todistaessa suuren hetken tunnelman. Ylituomari onnittelee Neuvostoliiton mestarijoukkueen kapteenia. Ja onnentoivotuksiin liittyvät kilpaveikot, hiljentyen sitten kuuntelemaan voittajamaan kansallishuumoa.
C-ryhmän 3 parasta olivat Brasilia, Kreikka, jonka joukkue jo oli matkustanut, sekä Norja. Ensimmäisen pöydän parhaana pistemiehenä palkittiin argentinalainen suurmestari Naidorf. Palkinnot seurasivat toinen toistaan. Kottnauer, Tšekoslovakia. Rossetto, Argentiina. Rellstab, Länsi-Saksa. Suomen paras pistemies Osmo Kaila. Neuvostoliiton suurmestari Boleslavski. Ja Jugoslavian Rabar. Myös ylituomari Opocenskia muistettiin lahjalla, samoin kuin turnausjohtaja Eino Heilimoakin. Voittajien iloa. 10. Tšakki-olympialaiset ovat päättyneet, mutta älykkäiden miesten